Eli lokakuun 20. päivää ja tänään meidän teemana on teeren metästystä ja passipaikkana meillä toimii tämmönen hakkuuaukko, ihan uusi paikka itselle ja tässä on myös tuommoinen suotusa vieressä, niin mielenkiintoista nähdä, että kumppani tänä aamuna tulee ja tosiaan uusi paikka, niin ei ole ihan varmuutta, että mihin puihin ne istuu, mutta laitetaan naamioverkko tuohon valmiiksi ja katsellaan, että mihin päin ne istuu, niin aletaanpa hommia. Passipaikka alkaa pikkuhiljaa olla valmiina ja pyssyt laitettu tuohon ammuntakuntoon ja ruvetaan seuraavaksi kahtelemaan vähän etäisyyksiä ja pikkuhiljaa aletaan ottelemaan teerien tulloa. Tässä vartin päästä alkaisi pikkuhiljaa aurinko nousta ja varmaan puolen tunnin sisään ensimmäiset teeret alkaa tulla. Niin aletaan tosiaan suhattelemaan sitten aurinko nousu aikaa ja katsotaan minkälaisia teeriä sieltä ensimmäisenä on tulolla. Tuossa kahtelin noita etäisyyksiä, niin kaikki järkevät ampumapuut oikeastaan siihen saa ja 180 metrin väliin, niin ei tarvi alkaa tuonne kauan suunnittelemaankaan ampumista. Niin otetaan tänne varmoja laukauksia ja katsotaan, että pystytäänkö valakkaamaan siitä nuoret yksilöt sitten matkaan, niin jäänpä odottelemaan. Se pari teertä ja kartuaan ajaa sen 100 metriä, olisiko joku 80 metriä ja tuohon istuväälle hollille ja siitä saatiin sitten puhutettua. Olisiko kello ollut jotta 10:50, kun ensimmäiset teeret tuli, niin tästä on mukava jatkaa vielä päivä ja jäänpä oottelemaan, jos tullut lisää. Kello on nyt 9:30 ja teeren lento tässä vähäksi aikaa ainakin hiljeni, niin lähdetään hakemaan tuota ammuttua teertä tuosta. Ja tässä olin kohtuu valmiina kuitenkin, niin tuohon selän taakse kello on 40 metrin päähän istui yksi teeri, vaan ei kestänyt kameroita viritellä valmiiksi, vaikka kuinka varovasti yritti liikkua siinä, vaan eipä siinä mitään. Näytti akka teereltä, niin ei sille harmita yhtään. Niin. Mutta lähdetään hakemaan tuo teeriä. Katsotaan, löytyykö se tuosta ihan puun alta.
aamu alkaa pikkuhiljaa kääntyä päivän puolelle ja aletaan pikkuhiljaa laittamaan pillejä pussiin ja hipsitään tonne autolle päin ja tehdään tulet siellä ja katsellaan, josko se joku Teeri vielä lentäisi tälle aamupäivään. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kummempani. Palataan asiaan ensi jakson parissa. Ei muuta kuin morjes.